Ekonomistit maalaavat synkkää kuvaa ja latelevat madonlukuja Suomen taloudesta. Velkaantuminen on räjähtänyt käsiin, talous on pudonnut muiden Pohjoismaiden kelkasta. Väestö vanhenee, työtä tekeviä on yhä vähemmän. Hyvinvointiyhteiskunnan perusta horjuu. Kysytään kokoomuksesta, onko Velka-Suomen suunta vielä käännettävissä? Kokoomuksen varapuheenjohtaja, kansanedustaja Elina Valtonen. Onko Suomi ajamassa täysillä päin seinää, jos nykymeno jatkuu? No kyllähän tämä huolestuttavalta näyttää. Meillä on kyllä vahva viesti se, että nyt on todella korkea aika kääntää Suomen suunta, mutta vastaavasti halutaan kyllä tuoda sellaista toivon viestiä, että mikään ongelma ei ole semmoinen, etteikö se olisi ratkaistavissa. Kokoomus on julkaissut nyt tämän eduskuntavaaliohjelmansa, niin miten te sitä näyttää nostaa Suomen tästä suosta? No meillä on hyvin laaja-alainen ohjelma ja me julkaistetaan, tai ollaan julkaistu jo nyt tässä tämän vuoden puolella, osittain viime vuoden puolellakin ja nyt sitten vielä tästä eteenpäin niin kuin lisää konkretiaa eri aihealueisiin. Mutta tietysti yksi keskeinen puoli on tämä talouspolitiikan suuri linja, koska siitä varmasti löytyy huomattavankin suuria eroja eri puolueiden välillä. Ja me halutaan tuoda hyvinkin selkeästi ihmisille esille se, että on täysin mahdollista sekä vähentää velkaantumista, sekä laskea ihmisten verotusta ja sitä kautta tuoda ostovoimaa arkeen ja samalla satsata vahvasti maanpuolustukseen ja tärkeisiin asioihin, kuten varhaiskasvatukseen, perusopetukseen ja korkeakouluihin. Kyllä. No miten kokoomuksen linjasta eroaa pääministeripuolue SDP:n talouslinjasta? He julkaisivat viime viikolla myös tämän oman ohjelmansa. No, mun mielestä sitä SDP:n listasta puuttuu konkretia kaiken muun paitsi veronkorotusten osalta. Ja aika harmilliselta tuntuu kyllä se, että tavallaan niin kuin asetetaan tavoite, että talouskasvu on tuo ja työllisyys tuo, ja sitten tuodaan 2 miljardia veronkorotuksia, itse asiassa ylikin. Ja ei ymmärretä sitä, että varmaan ymmärretään, mutta ei haluta kertoa sitä, että jos otat 2 miljardia pois kansantaloudesta, niin sehän kun siis se vähentää talouden toimeliaisuutta, se vähentää yritysten kykyä työllistää, se vähentää työpaikkoja, se vähentää riskinottoa, vähentää investointeja ja varsinkin pitkällä tähtäimellähän se tuhoaa talouskasvua eikä lisää sitä. Eli tämmöinen analyysi siitä puuttuu ja sitten ne varsinaiset toimet esimerkiksi työllisyyden lisäämiseksi, että miten he joustavoittaisivat Suomen työmarkkinoita tai purkisi kannustinloukkuja, niin mitään tällaistähän siellä ei ole. Millaisia keinoja sitten kokoomuksella on tähän työllisyyden vahvistamiseen? No meillä on hyvin, hyvin laaja-alainen toimintaohjelma ja meillä ei tosiaan nyt ole sinänsä mitään uutta reseptiä. Me ollaan vuosien ajan puhuttu näistä samoista asioista ja konkretisoitu vaan yhä enemmän meidän ohjelmia. Mutta kyse on yksinkertaisuudessaan siitä, että madalletaan työnantajien kynnystä tarjota mahdollisuuksia ihmisille oikeastaan taustaa ja osaamistasoon katsomatta. Vahva työssäoppimisen kulttuuri, enemmän paikallista sopimista, joka nimenomaan mahdollistaa sen, että syntyy enemmän mahdollisuuksia ihmisille, enemmän työpaikkoja. Ja toisen kautta tehdään sosiaaliturvasta semmoinen, joka on kannustava. Vahva perusturva, ansiosidonnainen kaikille suhteessa työssäoloon. Ja anteeksi, kuitenkin niin, että se toimeen tarttuminen on aina kannattavampaa. Vaikka uuden kokeileminenkin edes vähän, että taloudellisesti kannattaa niin toimia, eikä esimerkiksi elää pelkästään sosiaaliturvalla. Kokoomus on sanonut, ettei mitään kohdetta suljeta säästötoimenpiteiden ulkopuolella, mutta puolue pitää erityissuojelussa koulutusta, puolustusta, oikeuslaitosta ja turvallisuutta. Niin mitä tämä erityissuojelu tarkoittaa? No, valtion ydintehtävähän on tietysti turvallisuus ja oikeusjärjestelmä. Eli ne on keskeisiä asioita, joista pidetään paitsi kiinni, niin itse asiassa aiotaan satsata myös lisää. Esimerkiksi meidän puolustusmäärärahat nyt on noussut siis tämän hyökkäyssodan myötä ja ollaan sitä oppositiosta käsin tuettu, mutta halutaan vahvistaa sitä entisestään. Että nyt tässä jo parin vuoden päästä niin tarvitaan aika merkittäviä satsauksia siihen, että päästään tähän Naton 2% tavoitteeseen. Siitä pidetään kiinni. No sitten koulutus on semmoinen, että no kokoomus ei kyllä ikinä niin kuin ollut se ensimmäinen ihminen tai ensimmäinen puolue, joka lähtee esittämään, että koulutuksesta leikataan. Päinvastoin me ollaan pystytty meidän ohjelmilla osoittamaan, että pystytään samanaikaisesti noudattamaan
kurinalaisempaa talouspolitiikkaa ja laskemaan veroja ja satsaamaan koulutukseen. Eli nämä ei sinänsä poissulje toisiaan. Vahvaa osaamista tarvitaan, jotta Suomessa on tulevaisuutta ja meillä on fiksuja ihmisiä tässä maassa. Myös muualta tulevia totta kai. Tässä ei ole sinänsä minkäänlaista ristiriitaa. Nyt sitten kokoomuksen kilpailijapuolueet on jopa vähän kauhistelleet, että kokoomus ajaa oikeistolaista politiikkaa ja talouspolitiikkaa nimenomaan, niin onko tämä sun mielestä haukku vai kehu? No, kokoomus on keskusta-oikeistolainen puolue ja me kerrotaan selvästi, minkälaista politiikkaa ajetaan. Nythän on niin, että Suomessa on jo valmiiksi yhdet maailman korkeimmista julkisista menoista suhteessa bruttokansantuotteeseen, yksi maailman ankarimmista veroasteista, niin täällä ei tarvitse kovin kummostakaan esittää, kun on jo niin kuin ikään kuin suhteessa oikeistolainen, mutta sitten maailman mittakaavassa, jos joku lähtee tästä niin kuin meidän lähtötasosta esittämään vielä, että nostetaanpa veroja ja lisätäänpä julkisia menoja, niin sehän on suorastaan niin kuin hyvinkin sosialistista politiikkaa. Elina Valtonen, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos oikein paljon.